ja päivän duon päätöskohde sekä troikkalähtö. Tasoitus ajo lämminverisille 3120 metriä. Poissa ovat numerot 1, 4 ja 5. Valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö hyväksytään. Kolme beatboxer vauhdilla liikkeelle, sillä vastaa kaksi Silver Wing, mutta kolme beatboxer kärkeen, kun mennään ensimmäiseen kaarteeseen, kaksi Silver Wing johtavan kantaan. Kuusi Lonely Rider sisärataa kolmantena. Seitsemän Konni Sisu lähtenyt hyvin liikkeelle. On nyt kolmantena, kun kuusi Lonely Rider laukkaa ensimmäisessä kaarteessa. Neljäntenä sisärataa 12 Sahara B-Boy. Sitten seitsemän Konni Sisu on siellä viides sisällä. Siellä oli itse asiassa kolmantena sisällä numero 9 Lord Ivar tietysti. Takasuoraan mennään. Avauspuolikas. Se mennään aikaan 16.0. Kärkipaikka on 3 beatboxer, 2 Silver Wing seuraa, 9 Lord Ivar kolmas sisällä. Neljäs sisällä 12 Sahara B-Boy. Sitten pikkurako numero 7 Konni Sisu. Ollaan takakaarteessa. Toista rataa vetää puolestaan numero 10. Sahara Sandstorm, joka on lähdön selkeä pelisuosikki. 8. Don Corleone Trot tulee toisena toista rataa pitkin. 3. 11. Porni Rock. 4. 14. Zeus Kemp. Karrutaan etusuoraa. 3. Beatboxer on kärjessä Toto 64. päätöskohteessa Voimaliigassa. Ja 1000 metriä 17.5. Nyt kärkeen 10 Sahara Sandstorm, kun kaksi kierrosta on matkaa maaliin. 3 beatboxer seuraa, 2 Silver Wing, 3 sisällä, 9 Lord Ivar, 4 sisällä. Sen tuntumassa toista rataa ensimmäisenä 8 Don Corleone Trotto, toisena toista rataa 11 Porni Rocco, 3. 14 Zeus Kemp. Talli kartestaan 1800 metriä matkaa maaliin. 13 Angel Sky on neljäntenä toisella radalla. Viides sisällä on 12 Sahara B-Boy, kuudentena sisärataa 7 Konni Sisu ja porukan hännillä 6 Lonely Rider, takasuoraan mennään. 1600 metriä matkaa maaliin ja suosikin tahtiin taivalletaan 10 Sahara Sandstorm on kärjessä, 3 beatboxer seuraa tämä rinnalla toista rataa ensimmäisenä 8 Don Corleone Trotto, toisessa ulkona 11 Porni Rocco, kolmas pari on 2 Silver Wing, 14 Zeus Kempe, neljäs pari 9 Lord Ivar, 13 Angel Sky, sitten 12 Sahara B-Boy, 6 Lonely Rider sisärataa viimeisenä, toiselle on nostanut viimeisen ulos 7 Konni Sisu. Ollaan kaartumassa etusuoralle. 50 Sahara Sandstorm, kun reilu kierros oli juostu, haki kärkipaikan, jatkaa edelleen johtopaikalla. Sen nimiin toinen kierros, Toto 64 päätöksessä ravataan aikaan 16.5. Lähdetään viimeiselle kierrokselle ja 14 Zeus Kempe kiertää kolmannen kautta johtavan rinnalle ja samassa vauhti kiihtyy. Kärjessä 10 Sahara Sandstorm, 14 Zeus Kemp, joka on kakkossuosikki, on johtavan rinnalla. Näin ykkös- ja kakkossuosikki rinta rinnan. 3 beatboxer seuraa johtavaa 8 Don Corleone Trot nyt toisessa ulkona. Sisällä 3-2 Silver Wings on hieman seuraamisvaikeuksissa. 3 ulkona 11 Porni Rock, 4 ulkona 13 Angel Sky, 5 ulkona 7 Konni Sisu ja viimeisessä ulkona
6 Lonely Rider viimeistä kertaa. Mennään takasuoraan ja viidennen puolikkaan väliaika on 14.0. Hyvää vauhtia mennään. 10 Sahara Sandstorm jatkaa kärkipaikalla. 14 Zeus Kempon puolittain rinnalla. Kiriin on iskenyt 3. 11 Porni Rock, sitä seuraa kirissä 13 Angel Sky. Toisessa ulkona jatkaa 8 Don Corleone Trot ja johtavan takana 3 Beatboxer johtavarilta. Laukkaa 14 Zeus Kempe. 10 Sahara Sandstorm lyökin nähden ollen kaasun pohjaan. 3 Beatboxer pysyy sen kyydissä. 200 metriä matkaa maali. 10 Sahara Sandstorm vain lisää vauhtia. Nyt on Beatboxerkin pudonnut sen kyydistä. 100 metriä matkaa maalin ja 10 Sahara Sandstorm on ylivoimainen. 3 Beatboxer on kakkosena, mutta ulkoa tykittää vahvasti 13 Angel Sky kiri kakkoseksi. Ja kolmannesta tiukkaa numeroiden 3 ja 7. Välillä ykkönen on 10 Sahara Sandstorm ja Henry Bolström. Viimeiset 500 metriä aikaan 13.5. Pitkästä laukasta 9. lähdössä hylättiin numero 14 Zeus Kemp. Sahara Sandstorm ylitti ensimmäisenä maalilinjan. Oliko niin, että oliko voittaja vahvistettu? Ei ihan vielä. Ei ole vielä voittaja vahvistettu, mutta otetaan Henry Bolströmiltä kuitenkin kommentit. No, mitä juoksu teidän kannalta meni? No, meillä meni ihan hyvin, että päästiin ihan suht hyvin matkaan ja sitten päästiin ajamaan sitten tuossa vähän vajaa 1000 kohdalla keulaa. Että kaikki oli tänään kyllä tosi helppo. Mitäs tuossa, kun Zeus Kemp siitä rinnalta laukkasi, muuttiko se teidän tilannetta millä tavalla? No ei, että vähän johtamatakaan näin, että ei pian kiinni sinne pitää, vaan Zeus Kemp kun laukkasi, niin sitten löi hanat auki viimeisen kurvissa. Että hevonen lähti kyllä hyvin vastas käskuun ja tuli kyllä hyvin hyvää korvatkin vielä maaliin, että varaus ollut vastaan vielä vähän kuin pitempään. Onnittelut voitosta. Kiitos paljon. Ja näin vahvistetaan voittajaksi numero 10 Sahara Sandstorm 15.4 voittoaika. Seremoniapaikalle onnitteluja vastaanottamaan saapuu 9. lähdön Voimaliigan voiton vienyt numero 10 Sahara Sandstorm. Petra Huhti on sen kasvattaja. Team Hiekka Myrsky Ilomantsista omistaa. Timo Korvenheimo valmentaa ja voiton ohjasti Henry Bolström. 15.4 ajalla tulee Sahara Sandstormille kauden avausvoitto ja se tulee tämän kauden 5. starttiin. Oikein lämpimät onnittelut.
kuuman keskiviikon päätteeksi vielä jutellaan Jari Seppälän kanssa, eli Team Hiekka Myrsky, vaikka nyt lunta jo alkaa satelee. Sahara Sandstorm jälleen Verman voittajana. Alkaako tähän jo tottua? Ja, ei tällaiseen tottu koskaan. Se on aina jännittää ennen lähtöä, mutta hyvältä se tänään näytti taas tuo juoksu. Niin ja vähän ennakkosuosikin paineitakin oli etukäteen. Kyllä se aina pelottaa silloin, kun on prosentit 45, että mitä tutut sanoo sen jälkeen, jos ei juoksu menekään putkeen. Osuko omat pelit? Nelonen. 6-4 oli liian vaikea minulle. Okei, no miten Sahara Sandstormin jatkosuunnitelmia, miltä se näyttää tuleva kevätkausi? Valmentaja päättää, mutta ilmeisesti tästä nyt on pieni tauko edessä. Niin ja 5-vuotislähtöjäkin on muutamia, muun muassa maaliskuussa täällä Graceful Swamp Memorial 10 tonnin ykkösellä, niin voisiko se olla ohjelmassa? Sen päättää valmentaja. Ai te ette puutu ollenkaan? Ei, kun hän on siellä hevosen luona ja tietää miten mennään, niin se on fiksumpaa, että me ollaan hiljaa ja kuunnellaan mitä hän on tehnyt ratkaisuja. Ja keskitytte nauttimaan, kun tulee onnistumisia. Siihen keskitytään. Se on hyvä työnjako. Ei muuta kuin onnittelut vielä kerran ja tsemppiä jatkoon. Kiitoksia.